vähän tulla käymään täällä teidän seurakunnassamme. Tuollaisia mukavia muistoja on tässä Tuomosta. Hän soitti sitten joskus meille ja me kävimme meidän seurakunnan nuorten kanssa siellä Ulvilassakin vapaakirkossa yhden tilaisuuden pitämässä. Vastaavanlainen tapaus tuli mieleeni, kun olin tuolla Pomarkussa. Ei Pomarkussa, vaan Parganossa. Se lienee ollut suurin piirtein, niin se olisi ehkä melkein samoihin aikoihin kuin tämäkin, taikka myöhemmin. Minä olin lähdössä jo sieltä Kyröskoskelta pois. Niin olin pitämässä sitten kokousta siellä Parganossa ja minä ajattelin, että kun nyt on niin hankala tilanne minulla, niin se on nyt ihan sama, mistä minä tässä puhun. Minulla oli semmoinen olo, että ja minä sain sitten mieleen, että luenpahan tuon Raamatun kohdan tuota Mooseksen kirjasta, että mies liittyy vaimoonsa ja hän tulee yhdeksi lihaksi. Että se saarnaaja sekin. Sitten minä siitä puhuin. Ja puheen jälkeen niin pariskunta tuli siihen esille. Ja minä kysyin heiltä, että mitä teillä on asiaa. Niin ja mies sanoi, että kuule, sinä puhuit, että miehen pitäisi liittyä vaimoonsa. Että minun vaimo on uskossa, mutta minä en ole. Ja minä haluaisin liittyä nyt tähän samaan uskoon. Sitten meni monta vuotta siitä eteenpäin, niin sitten tuolla meidän juhannuskonferenssissa yksi mies huutaa minulle, että hei, että tunnetko sinä minua, kuka minä olen, että en tunne, että kuka sinä olet. Ja hän sanoi, että minä olen se mies sieltä Parganosta. Hän oli muuttanut sitten jonnekin muualle tuonne Poriin, enkä minä. Jaa, nyt kävikin ilmi tämä, että minä olin Naantalissa joitakin aikoja sitten. Minä kerroin siellä tämän tarinan, niin siellä kuulijoiden joukossa oli tämä veli nyt. Nyt minä muistan hänet kasvoilta, kuka hän on. Hän sanoi, että hän asuu nyt Naantalissa ja hän kuuluu tänne seurakuntaan. No niin. Tämmöisiä mukavia asioita muistuu joskus mieleen, eihän ne mitään jokapäiväisiä valitettavasti ole. Mutta ennen kuin luen Raamatun tekstin, niin muutama sana noista minun kirjoistani. Ja oikeastaan käykin tämmöisellä vierailulla usein näiden kirjojen varjolla. Olen kirjoittanut, taikka on julkaistu kaikkiaan 9 kirjaa. Noin 9 vuoden aikana. Ja nämä kaikki ovat tämmöisiä opetuskirjoja eri aiheista. Ehkä joku teistä on lukenutkin näitä. Onko joku lukenut? Hyvä, teitähän on monia, jotka olette lukeneet. Minulla on tässä tämmöinen kirja kuin Uusi ihminen Kristuksessa. Oletteko lukeneet tätä? Joo. Tänne tullessani kuuntelin radio teidän ohjelmaa ja siinä haastateltiin erästä lähetystyön tekijää. Ja tämä haastattelija mainitsi tälle henkilölle näin, että kaikkihan alkaa identiteetin ymmärtämisestä. Kuka minä olen? Ja kuka minä olen Kristuksessa? Ja tämä kirja on sitä varten, Uusi ihminen Kristuksessa. Tästä on sinulle aivan varmasti hyötyä. Uskallan sanoa, että minulle ovat monet saarnaajat soittaneet tuosta kirjasta silloin, kun se ilmestyi, että he ottavat tämän ohjelmaansa ja opettavat siitä seurakunnissa ja
pienryhmissä. Ja siitä on paljon hyötyä, että sä pääset ymmärtämään, kuka sinä olet Kristuksessa. Ei luonnon järjestyksen mukaan. Sitten tässä on tällainen kirja, joka nyt käsittelee tämän illan aihettakin. Tule Pyhä Henki. Sinä muuten luit ihan hienon Raamatun kohdan. Tule Pyhä Henki. Jotkut ovat arvostaneet tuolla Facebookissa vähän niin kuin heittäytyneet viisaaksi ja arvostelleet sitä, että ei Pyhä Henkiä pidä rukoilla eikä palvoa. Vaikka eivät ole lukeneetkaan tätä kirjaa. He ovat päätelleet tästä otsikosta, että tässä opetetaan Pyhän Hengen palvomista ja rukoilemista. Ei opeteta. Mutta tämä on vain tämmöinen kaipaus, ilmaisu kaipauksesta. Tule Pyhä Henki. Ja tämä on todella ajankohtainen aihe. Ja sitten tämän ihan viimeinen kirja, ettei kukaan eksyisi. Onko tässä joku tämmöistä näin? Tuomo on lukenut kaikki kirjat siitä. Joo, ettei kukaan eksyisi. Tässä käsittelen kaikenlaisia harhaoppeja. Teemme tuohon TV7 myöskin tämmöisen opetussarjan tästä kirjasta. Ja nyt kun tällä viikolla kokoonnuimme tuolla Yleisön helluntai-seurakunnassa tämän ohjelman tiimoilta, niin pääsimme katoliseen kirkkoon asti. Ja käsittelimme siinä katolisen kirkon kasteoppia, mutta se jäi vähän kesken vielä. Jatkamme siitä seuraavalla kerralla. Siinä tulee ehkä 40,5 tunnin ohjelmaa, ehkä enemmänkin. Ei kaikkia harhoja voi edes tietää, mutta me elämme semmoisessa ajassa, jolloin on hyödyllistä tietää, mitä liikkuu. Ja sitten toiseksi, niin eräs sanoi minulle näin, että mitä hyötyä siitä on tietää näistä harhoista. Tai niistä hirveästi olla hyötyä. Ei me ainakaan jouda Jeesuksen luokse ketään nämä harhat. Mutta näistä on hyvä tietää sen vuoksi, että ensiksikin sinä näkisit ja ymmärtäisit, miten erinomainen tämä evankeliumi on näiden harhaoppien rinnalla. Ja ei-kristillisten uskontojen rinnalla. Sä opit arvostamaan aivan eri tavalla Raamattua, kun sä luet näistä asioista. Ja kiität Jumalaa siitä, että olet saanut tulla totuuden tuntoon. Ja sitten toiseksi, sä voit antaa tämän kirjan kenelle tahansa luettavaksi. Jos sä tiedät, että joku harrastaa joukaa tai mindfulnessia tai tee mietiskelyä tai on Jehovan todistaja. Adventistitkin saavat täältä ja luterilaiset yhtä sun toista. Ja psykologit ja kommunistit ja ateistit. Täällä on vähän jokaiselle jotakin, että jos sä tiedät tämmöisen ihmisen, joka harrastaa näitä, niin on hyvä antaa luettavaksi. Ja tässä on hyvin laaja läpileikkaus näihin asioihin. Olen nuo kirjat tuohon. Ja sitten luemme tämän Raamatun tekstin. Luen aluksi täältä Apostolien tekojen toisesta luvusta jakeen 38. Kääntykää ja ottakoon kukin teistä kasteen Herran Jeesuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi. Niin te saatte Pyhän Hengen lahjan. Sillä teille tämä lupaus kuuluu ja teidän lapsillenne ja kaikille, jotka ovat kaukana, ketkä ikinä Herra meidän Jumalamme kutsuu. Muuten näistä Raamatun käännöksistä puheen ollen, niin monet vanhat Raamatun käännökset, jotka ovat pyrkineet semmoiseen sanatarkkuuteen, niin eivät aina ole huomioineet sellaista seikkaa, että kun esimerkiksi tämä
alkutekstin kreikan kielen tai hebrean kielen sanajärjestys ei ole sama kuin Suomessa. Ja suomen kielessäkin voidaan sanoja laittaa vähän eri järjestyksiin. Ja ne saavat sitten hiukan eri merkityksiä. Ja nyt kun joissakin käännöksissä on todellakin noudatettu aika kirjaimellisesti kreikan kielen sanajärjestys, joka ei kieliopillisesti aina sovi suomen kieleen, niin sen tähden tässäkin vanhassa käännöksessä on tämmöinen pieni kompastus, joka uskoo, miten se nyt kuuluukaan 38 käännöksessä. Ja me korjasimme sen tähän, Raamattu kansalle käännöksiin, on ollut sitä tekemässä. Mutta niin kuin veljemme täällä luki, niin Jeesus lupasi ja sanoi, joka janoaa, niin tulkoon minun tyköni ja juokoon. Ja sitten sen sanoi hengestä, jonka hän antaa niille, jotka uskovat häneen. Hän lupasi, että heidän sisimmästään juoksee elävän veden virrat. Nyt luin täältä apostolien tekojen toisesta luvusta kappaleen apostoli Pietarin saarnaa. Kun hän helluntaipäivänä julistaa kuulijoilleen kääntymystä ja kastetta ja vesikastetta ja pyhän hengen kastetta. Se on kolme asiaa. Huomaamme tässä sellaisen asian heti kärkeen, että apostoliseen julistukseen liittyi tämä julistus pyhällä hengellä täyttymisestä, pyhän hengen lahjasta. Minä havahduin muutamia vuosia sitten Raamattua lukiessani siihen, että Johannes kastaja saarnasi näin. Hän kastaa Jeesuksesta. Hän kastaa teidät pyhällä hengellä ja tulella. Ja silloin ne on silmäni ikään kuin avautuivat uudelleen, että evankeliumin julistukseen kuuluu oleellisena osana julistus pyhällä hengellä täyttyy. Ja siitä puhutaan kuitenkin tavattoman melko harvoin. Tässä kirjassani kerron hyvin paljon tästä pyhän hengen toiminnasta ja sitten myöskin sitä hengellä täyttymistä siellä lopussa. Mutta Pietari sanoi, te saatte pyhän hengen lahja. Pyhän hengen lahja on äärettömän tärkeä. Se saadaan, pyhä henki tulee ihmiseen silloin, kun me tulemme uskoon. Jos sinä olet saanut tulla uskoon, niin sinussa on jo pyhä henki. Jos sinä et ole vielä uskossa, niin sinä voit saada pyhän hengen lahjan. Halleluja! Ei mikään uskonto maailmassa, puhumattakaan sitten näistä itse parantumistekniikoista, TE-mietiskelystä ja joogasta ja tällaisista, niin ei mikään näistä tarjoa edes ihmisille pyhän hengen lahjaa. Niissä kaivellaan vain itseä ja koitetaan löytää se elämän voima ja se parantumisen voima ja elämän salaisuus itsestä. Tai sitten Islam opettaa Allahista ja se on ihan sitten eri asia. Mutta kristin usko, evankeliumi lupaa, te saatte pyhän hengen lahjan. Jumalan henki tulee ihmiseen uudessa syntymisessä. Paavali kirjoittaa siellä Efesolaiskirjeen ensimmäisessä luvussa, että hänessä on teihinkin, sitten kun olitte kuulleet totuuden sanan, ja uskonneet sen, pantu sinetiksi luvattu pyhä henki, Efesolaiskirje 1.13.
On keskusteltu joskus siitä, että missä vaiheessa opetuslapset uudesti syntyivät, niin en pohdi sitä sen syvemmälti, mutta totean vain sen, että viimeistään siinä vaiheessa, kun Jeesus ylösnousemuksensa jälkeen puhalsi heihin ja sanoi, ottakaa pyhä henki, niin viimeistään siinä vaiheessa he uudesti syntyivät ja saivat pyhän hengen. Mutta siitä huolimatta, että Jeesus oli puhaltanut heihin pyhän hengen, niin hän sanoi ennen pois lähtemistä, että älkää lähtekö Jerusalemista julistamaan ennen kuin teidän päällenne puetaan voima korkeudesta. Ja kun pyhä henki ja tämä tapahtuu ei monien päivien jälkeen. Ja kun pyhä henki tulee, niin te saatte voiman olla minun todistajani. Siis he olivat varmasti uudesti syntyneitä ihmisiä. Nämä 120, jotka kokoontuivat yli saliin. Mutta he eivät olleet saaneet vielä pyhän hengen kastetta. Pyhällä hengellä täyttymistä. Niin se uskova ihminen omistaa jo pyhän hengen sisimmässään. Mutta hän ei ole välttämättä saanut tätä lahjaa vielä, että hän täyttyisi pyhällä hengellä. Ja tämäkin lahja on luvattu kaikille. Jeesus sanoi, että jaloaa, tulkoon ja ottakoon elämän vettä lahjaksi. Ja Pietari sanoi täällä, että tämä lupaus on annettu kaikille. Teille ja teidän lapsillenne ja kaikille, jotka kaukana ovat, ketkä ikinä Herra meidän Jumalamme kutsuu. Tämä lupaus kuuluu sinulle, tämä joka ainoa. Te saatte pyhän hengen lahjan. Ja Jeesus, ja tässäkin on sitten keskusteltu paljon, että oliko tämä helluntaipäivänä koettu tapaus ainutkertainen, joka ei toistu enää milloinkaan historiassa. Jotkut opettavat tällaista. Eräs tunnettu suomalainen hengellinen vaikuttaja kirjoitti erässä lehdessä näin, ei nyt enää kielillä puhumista tarvitakaan, kun ihmiset voivat mennä yliopistoon ja opiskella siellä kieliä. Ei sellaisesta ole kysymys. Mutta kun Jeesus oli puhunut näille opetuslapsillensa hengen tulemisesta, niin minä ymmärrän sen, että ei heillä ollut siinä vaiheessa oikeastaan minkäänlaista ymmärrystä siitä, että mitä se mahtaa tarkoittaa. Kun Jeesus oli heidän kanssaan täällä maan päällä, hän näki heidät, keskusteli heidän kanssaan, niin he pääsivät ymmärtämään Jeesuksen luonnetta, hänen toimintatapojansa, hänen tahtoansa ja niin edelleen. Ja he sillä tavalla kiintyivät Jeesukseen. Mutta mikä se pyhä henki on, kun emme voi nähdä häntä? Mitä se tarkoittaa, että pyhä henki tulee? Että saatte pyhän hengen kasteen ja teidät täytetään pyhällä hengellä. Mitä se tarkoittaa? Ei heillä ollut siitä paljon mitään ymmärrystä ja tajua. Vaikka Jeesus oli kyllä puhunut moniakin asioita siitä, mitä se merkitsee. Nimittäin esimerkiksi Jeesus sanoo Johanneksen evankeliumin 14. luussa jakeessa 18, en minä jätä teitä orvoiksi, vaan minä tulen teidän tykönne. Ja hän tarkoittaa sillä sitä, että hän tulee pyhässä hengessä, silloin pyhässä hengessä opetuslasten luokse. Silloin kun hän oli täällä, niin opetuslapset tiesivät, että Jeesus on tuossa. Me näemme hänet. Ja me emme ole yksin täällä. Hän on meidän kanssamme. Tuossa hän seisoo.
Mutta nyt kun hän on poissa, niin tulee tämmöinen orpouden tunte, että Jeesus on poissa. Hän on kaukana. Hän on mennyt taivaaseen. Me olemme täällä tänne tänne. Me olemme niin kuin orpoja. Mutta Jeesus sanoi, että minä jätän teitä orpoiksi. Nämä tulee teidän tyköni. Ja kun Pyhä Henki tulee, niin hän tuo Jeesuksen läsnäolon takaisin niin kuin näkymättömässä muodossa. Jeesus puhui, että hän on samanlainen kuin minäkin. Ja hän on toinen puolustaja. Ja Pyhä Henki poistaa siis orpouden ja yksinäisyyden tunteen. Ja sen tunteen, että Jeesus on jossakin kaukana. Jeesus on lähellä meitä Pyhässä Hengessä. Sitten Jeesus sanoi täällä Johanneksen evankeliumin 14 ja 26, että hän muistuttaa teitä kaikesta, mitä minä olen käskenyt ja mitä minä olen puhunut teille. 14 luku ja 28. Kun pohdin tätä, että mitä se tarkoittaa meidän aikana, että tämmöinen sanotaan, että hän muistuttaa meitä, niin ymmärrän ensiksikin sen, että jos Pyhä Henki ei olisi tullut, niin opetuslapset olisivat varmasti unohtaneet hyvin paljon niitä Jeesuksen puheita, mitä hän puhui, niin kuin mekin unohtamme. Joku on sanonut, että ihminen unohtaa 75% ensimmäisen vai kahden vuorokauden aikana kuulemassa. Ja sitten viikon perästä loput. ja tämmöinen on ihminen. Ja se, mutta Pyhä Henki tuli ja hän muistutti heitä. Ai se Jeesus sanoikin meille tällä tavalla. Nyt me ymmärrämme, mitä hän sanoi. Ja monet hänen lausumistaan tulivat takaisin heidän mieliinsä. Ja kun sinussa Pyhä Henki vaikuttaa, niin sinä olet huomannut sen, miten sinun ajatuksisi tulee silloin tällöin Raamatun asioita, eikö niin? Se on Pyhä Henki, joka tuo mieleen näitä Raamatun jakeita sinulle. Ja on siunattu asia, ja hän muistuttaa meitä, että me unohtaisi. Pyhä Henki auttaa meitä soveltamaan ja ymmärtämään Raamatun kirjoituksia. Paavali sanoi siellä toisessa luvussa ensimmäisessä korintolaiskirjeessä, että Jumalan henki tietää, mitä Jumalassa on ja mitä sitten hän opettaa meille, mitä Jumala on meille lahjoittanut. Ja siitä me puhumme, emme inhimillisen viisauden opettamilla sanoilla, vaan hengen opettamilla. Henki opettaa meitä soveltamaan näitä Raamatun asioita. Ja toivottavasti meillekin saarnamiehet saisimme ymmärrystä siinä, että miten on puhuttava, että puhuisimme hengen opettamilla sanoilla. Tämäkin on semmoinen mielenkiintoinen asia, että mitä nämä hengen opettavat sanat ovat, mutta sitä kirjassani kirjoitan enemmän. Pyhä Henki olisi lähteenä heissä, niin kuin veljemme luki nämä suurimmoiset Raamatun sanat. Hän on lähteenä meissä. Kerran eräs veli sanoi minulle näin, että mitä ne menevät sinne Amerikkaan hakemaan, Amerikkaan asti hakemaan siunauksia. Eikö sitä lähempääkin voi? Onko tässä joku käynyt Amerikassa? Ei, en minäkään ole käynyt. Sinä olet käynyt. Mutta joku sanoi, että mitä ne menee sinne Amerikkaan asti hakemaan siunausta, kun jotkut menivät sinne milloin mihinkin kokouksiin. Niin minä sanoin hänelle, että kuule, ei se mitään, jos menevät, niin sehän on hyvä asia. Asiat, nimittäin T.P. Barrettkin, joka toi helluntai herätyksen ja tämän Pyhän Hengen sanoman Suomeen. Ja hän oli metodisti saarnaaja, metodisti pastori Norjassa. Ja hän kuuli näitä huhuja, mitä Amerikassa tapahtuu, ja hän meni sinne ja sai sen tulen ja toi tänne Suomeen. Minä sanoin tälle veljelle, hän oli luterilaisen kirkon rovasti vielä, niin minä sanoin, että kuule, että ei sinne mitään, jos kun menee Amerikkaan, niin
ja tuo sitten siunauksen sieltä, niin sehän on hyvä asia. Mutta tässä on vähän toinenkin tie, että ei tarvitse Amerikkaan asti mennä, kun sinä saat sen lähteen sisimpääsi. Halleluja! Mutta se on opittava niin kuin koplaamaan tämän ja tunnistamaan tämän pyhän hengen lähteen, millä tavalla se pyhä henki meissä toimii. Minä esimerkiksi tänään, kun minä mietin, että mistähän minä oikein puhuisin täällä kokouksessa tänään, niin minä sain semmoisen ajatuksen, että minä puhun nyt tästä pyhällä hengellä täyttymisestä, ja tuo vähän niin kuin vahvistettu sinun Raamatun sanasi, että tämä on oikea, hyvä aihe. Ja sitten opetuslapset odottivat sitten, milloin he eivät tienneet montako päivää tai viikkoa siihen kuluu, kun Jeesus lähettää pyhän hengen taivaasta. Mutta he odottivat siellä. Me tiedämme nyt historiasta, että he odottivat siellä 10 päivää. Ja kun helluntaipäivä oli tullut, niin he kaikki olivat yksimielisesti koolla. Ja silloin kävi niin kuin humaus taivaasta ja rajun tuulen puuska. Ja se täytti koko huoneen, jossa he istuivat. He näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka laskeutuivat itse kunkin päälle. Ja he täyttyivät kaikki pyhällä hengellä ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki heille antoi puhuttavaksi. Ajatte, nyt se tapahtuu. Pyhä henki tuli heidän päällensä, niin kuin väkevä tulispää, ja alkoivat puhumaan uusilla kielillä. Kaikki yhtä aikaa, noin 120 henkiä. Ja nyt he saivat tämän suuren siunauksen, pyhän hengen lahjan. He olivat saaneet pyhän hengen lahjan silloin, kun Jeesus puhalsi heille. Mutta nyt he saivat pyhän hengen lahjan, tulivat täydetyksi pyhällä hengellä. Heistä tuli aivan uusia ihmisiä, uusia mieliä. Ja sitten me näemme myöhemmin täältä Raamatusta, kuinka apostolit rukoilivat uskovien puolesta, jotta hekin täyttyisivät pyhällä hengellä, mutta siihen menee sitten ehkä myöhemmin, jos muistan. Mutta mitä tässä pyhällä hengellä täyttymisessä tapahtui? Tämä on semmoinen tärkeä asia meille. Ja mitä se merkitsee tulla täytetyksi pyhällä hengellä? Minulla on tässä muutama pointti, jotka osoittavat sen, että mitä siinä tapahtui. Ensiksikin täällä sanottiin näin, että he alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki antoi heille puhuttavaksi. He alkoivat puhumaan vierailla kielillä, jota he eivät koskaan olleet opetelleet. Ja tämä tapahtui myöskin sitten, kun luemme täältä muista kertomuksista apostolien tekoja, niin huomaamme, että muutkin uskovat heidän jälkeensä alkoivat puhumaan uusilla kielillä, kun he täyttivät pyhällä hengellä. Korneliuksen talossa Pietarin saaran aikana pyhä henki lankesi heidän päälleen ja alkoivat puhumaan uusilla kielillä. Siitä Pietari tiesi, että nyt nämä ihmiset ovat varmasti uskossa, he ovat pakanoita ja he ovat saaneet pyhän hengen niin kuin mekin. Siis samalla tavalla, niin kuin mekin. He puhuvat, koska he puhuvat kielillä. Ja kun Paavali on siellä Efesoksessa ja tapaa siellä 12 opetuslasta miestä,
Hän kysyi heiltä, saitteko pyhän hengen silloin, kun tulitte uskoon? He vastaavat hänelle, emme ole edes kuulleet pyhästä hengestä. Ja sitten Paavali kysyi heiltä, millä kasteella teidät on kastettu? Johanneksen kasteella. Ja hän selvittää tätä kasteasiaa heille. Nämä miehet ottavat kasteen Herran Jeesuksen nimeen. Ja kun Paavali laskee kätensä heidän päällensä, niin pyhä henki laskeutuu. Ja he alkavat puhumaan uusilla kielillä ja profetoilla. Nämä kielet on eräs asia, joka liittyy pyhällä hengellä täyttymiseen. Miksi tästä kannattaa mainita? Sen tähden, että on olemassa monenlaista opetusta tältä alueelta. Jotkut ajattelevat, että pyhällä hengellä täyttyminen voi olla mikä tahansa semmoinen autuaallinen ja semmoinen hyvä tunne. Ei se näin ole. Raamatulliseen hengellä täyttymiseen kuuluu kielillä puhuminen. Derek Prince, josta tekin olette kuulleet, niin hän toteaa puheessaan, että tämä kielillä puhuminen oli ainoa sellainen merkki, joka toistui kaikissa tapauksissa. Joissakin tapauksissa puhutaan myöskin profetoimisesta ja sitten puhutaan tuulenpuuskasta ja ylistämisestä. Mutta näistä muista merkeistä ei puhuta kaikissa tapauksissa, mutta kielillä puhumisesta mainitaan joka kerta. Ja sen tähden tätä on pidetty, ei ainoana, mutta sellaisena tärkeänä tuntomerkkinä. Joskus sanotaan näin, että eikö se Pietari, ei tuo Paavali kirjoittanut, että eiväthän kaikki puhu kielillä. Onko tässä joku kuullut tämmöisen sanan? Eikö se Paavali sanoisi, että eiväthän kaikki puhu kielillä? No niin, kun Paavali kerran näin sanoo, niin se varmaan tarkoittaa silloin minua. Eikä tarkoita, eihän sinua tarkoita sillä. Nimittäin Paavali ainoastaan toteaa sen, että eiväthän kaikki puhu. Ei se mikään suositus. Hän vaan sanoi, että niin, kaikki eivät puhu. Sillä siisti. Ja kaikki voivat puhua, jos haluaa, jos Herra antaa sen. Mutta kaikki eivät puhu. Ja sitten toiseksi on katsottava, missä asia yhteydessä Paavali puhuu näin. Hän sanoi, että hengellisessä kokouksessa ei tarvitse profetioita tulla kuin 2 tai 3. Ja yksi kerralla. Ettei koko kokous mene profetoimiseksi. Ja kielillä puhuminen ja siihen tuleva selitys on verrattavissa profetiaan. Niitä ei tarvita kuin 2 tai 3 samassa kokouksessa, että joku puhuu kielillä ja joku selittää. Taikka itse selittää. Ja Paavali sanoi, että eivät kaikki puhu kielillä. Siis ei tarvitse, että kaikki puhuu kielillä ja tuovat profetian sanomia samassa kokouksessa. Sitä se tarkoittaa. Eikä suinkaan sitä, etteikö voi kaikki puhua kielillä silloin, kun täyttyy pyhällä hengellä. Ja sitten toiseksi olen pannut merkille myöskin sen, että kaikilla ihmisillä ei ole sellaisia kieliä, joihin tulee selitys. He puhuvat itsekseen kielillä rukoillessaan. Mutta heille ei tule sellaisia kieliä, joihin tulee sanoa, joita selitetään. Minäkin olen tavannut sitten paljon ihmisiä matkani varrella, kun minä kuulen, että joku puhuu kielillä, niin minä kuulen oikein, että tähän tulee selitys. Minä en tiedä, mistä minä tämmöisen ymmärryksen, se on semmoinen hengen tuntemus. Ja sitten minä sanon ihmiselle, että kuule, sulla on tämmöiset kielet, johon tulee selitys. Oletko sinä selittänyt koskaan näitä asioita? Ihan tuntematon ihminen, että joo, olen, minä joskus selitän. Ja nyt sulla on taas, tuli selitys. Anna tulla sen ulos. Ja sitten hän alkaa puhumaan, hän selittää. Sitten myöskin tästä kielellä puhumisesta on tämmöinen
tämmöinen oppi helluntaiherätyksissä ollut aikoina, joka on väärä oppi. Sanotaan, että tämä kielillä puhuminen on semmoinen lahja, mikä ei jää kaikille. Kun yhden kerran puhuu, niin se ei jää kaikille sitten. Toisille se jää ja toisille ei. Mutta ei tämmöistä opeteta Raamatussa. Eikä siinä ole mitään järkeä, että Herra sanoo sulle, että kuule Matti, sä oot yhden kerran puhunut, niin se riittää. Minä otan pois sinulta. Ei. Minä tapasin tuolla Ylöjärvellä kesällä, on hauska tapaus. Minä puhuin tästä aiheesta, eri tavalla tietysti kuin nyt, mutta puhuin tästä aiheesta. Ja sitten siellä, kun tilaisuus oli päättynyt ja rukoilin jotenkin puolesta, niin yksi isko tulee sitten, että kuule, rukoile tuota minun miehenkin puolesta, että se ei ole puhunut kielillä, niin onko se, sanoiko se, että kymmeniä vuosia, mutta vuosia joka tapauksessa. Niin se mies oli tuossa vieressä, niin minä sanoin, että kuule, istutaan tuohon penkille, niin rukoillaan sitten. Ja minä sitten ihan muita mutkitta, niin panin kädet tänne päälle, niin sehän alkoi heti puhumaan kieli, uusilla kieli. Niin kuin olisi puhunut aina. Sitten minä näin hänet pari viikon perästä uudestaan ja sanoin, että oletko sä puhunut kielille nyt, sen jälkeen? Sanoin, että ei. Sanoin, että sulla on epäuskoinen, että uskalla puhua sitä. Sitten oli yhdessä toisessa seurakunnassa, niin minä ajattelin, että voi hyvänä aika, minä taisin loukata tuota siskoa nyt, kun hän tuli esille ja polvistui siihen alttarille. Mä panin kädet hänen päälle, niin mä sanoin hänelle, että kuule sisko, sinä et voi ottaa vastaan, koska sinä katselet sisäänpäin koko ajan. Sulla on epäuskoa. Niin sisko nousi. Minä olen niin koko sydämestäni tätä rukoilen. Hän itkisi. Ja sitten hän nousi ja lähti pois. Ja minä sanoin, että voi hyvänä aika, loukkasinkohan minä tätä siskoa. Tuolla sanoilla. Anna olla. Tilaisuus päättyi ja hän oli siellä seurakunnan kirjakaupassa, tämä sisko. Ja minä menin sitten vähän niin kuin anteeksi pyynnölle juttelemaan hänelle. Ja sitten muutama sana vaihdettiin sinne kirjakaupassa. Sitten minä panin kädet hänen päälle, niin hän alkaa voimakkaasti täältä sisältä. Hän tuntui, että Herra kosketti häntä ja alkaa puhumaan uusilla kielillä kuin väkevästi. Hän täyttyy pyhällä hengellä siitä. Ja oli ihana tapaus. Sitten hän meni kirjakaupan ulkopuolelle yhden pariskunnan luokse seurakunnan johtoa. Sanoi, että kuule, minä en eroakaan nyt seurakunnassa. Minä olen hautunut mielessäni, että minä eroan tästä seurakunnasta, mutta nyt minä pyydän anteeksi teiltä ja minä haluan kuulua tähän seurakuntaan. Heti tuli hyvä hedelmä. Kiitos Jumala. Sinä voit puhua kielillä. Sinä saat puhua kielillä. Kerran minulta Venäjällä kysyi yksi oppilas Raamattukoulussa, että voiko täyttyä pyhällä hengellä puhumatta kielillä. Ja että mitäs minä tuohon vastaan. Sanoin sitten hänelle, että kuule, vanhan testamentin aikana jotkut ihmiset täytyivät pyhällä hengellä puhumatta kielillä. Mutta uudessa testamentissa he puhuivat kielillä. Että jos sä haluat täyttyä vanhan testamentin mukaan, niin sinkö vaan, en minä rupea sitä väitelemään. Mutta jos haluat uuden testamentin mukaan, niin sekin on mahdollista. Näin se on. Meillä on tämmöisiä esteitä täällä mielissämme, jotka estävät meitä avautumasta ja ottamasta vastaan. Ja kuitenkin tämä on suuri siunaus. Kuinka he odottivat? Niin, sitten täällä puhutaan ylistyksestä, apostolien teoissa puhutaan, he ylistivät Jumalaa. Tämäkin on suuri asia, kun jos sinä olet täyttynyt pyhällä hengellä joskus ja ylistänyt Jumalaa, niin ei se ole tarkoitus, että vaan kerran ylistät.
vaan että sinusta tulee ylistävä ihminen, kiitollinen ihminen. Ja sinä opit ylistämään, ei siellä tarvita jotain orkesteria taustalla ja rumpuja lyömässä. Sinä voit ylistellä Herraa siellä luntaluodessasi ja autolla ajaessasi. Milloin mitenkin, mutta Pyhä Henki antaa meille sellaisen mielen ja johdattaa meitä sellaisen mielen maatuun, että me ylistämme Jumalaa. Eikö niin? Ja sitten profetoiminen. Tämäkin on sellainen mielenkiintoinen asia. Sanotaan, että he puhuvat kielillä ja profetoivat. Apostolien teko 19. luku. Profetoiminen, se voi olla, että kielillä puhutaan ja sitten tuodaan selitys, taikka se on yksinkertaisesti innoitettua puhetta. Minä luulen, että jotkut teistäkin, ehkä monetkin, olette joskus oikein innoittuneina olleet ja olette lausuneet suustanne sellaisia mahtavia uskon sanoja. Miten Herra toimii nyt? Joo. Se on se innoituksen sanoja tulee. Se on sitä profetoimista kehoitukseksi, lohdutukseksi ja rohkaisuksi, sanotaan, Paavali kirjoittaa siellä. Pyhä Henki toi rakkauden heidän sisimpäänsä toinen toisiansa kohtaan. Niin kuin Paavali kirjoittaa, että Jumalan rakkaus on vuodatettu teidän sydämenne Pyhä Hengen kautta. Ja ennen kaikkea Jeesus lupasi voimaa heille. Kun Pyhä Henki tulee, te saatte voimaa. Eivät vain apostolit tarvitse hengellistä voimaa, vaan me kaikki tarvitsemme hengellistä voimaa, eikö totta? Voimaa synnin voittamiseen, voimaa katkeruuden voittamiseen, maailman hengen ja saastutusten voittamiseen, voimaa rukoukseen ja voimaa Raamatun lukemiseen, voimaa tehdä jotakin hyviä asioita elämässä. Me tarvitsemme hengellistä voimaa, kaikki. Ja kun Pyhä Henki tulee, niin te saatte voimaa. Minä en nyt julista sillä tavalla, niin kuin joskus on kuullut, että sinä voit saada saman voiman kuin apostolit. Kyllä, periaatteessa sama henki on, mutta ei minullakaan ole samanlaista voitelua kuin Pietarilla oli. Ikävä kyllä. Minulla on vaan tämmöinen oma voitelu ja sinulla on kanssa semmoinen omanlaisesi voitelu. Mutta se voitelukin voi kuitenkin lisääntyä meissä ja kasvaa meissä. Ja te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee. Kiitos Jumalalle. Ajattele, miten siunattu asia, että Jeesus tuli Pyhässä Hengessä takaisin ja hän tulee meidän voimaksemme. Meissä on lähde, joka kumpuaa iankaikkiseen elämään ja kumpuaa iankaikkista elämää meissä. Kiitos Jumalalle. Halleluja. Sanoisin näin, että ylistys Jumalalle. Kiitos Jumalalle. Kerran minä olen monessa paikassa kertonut tämän tosi tapauksen, kun olin pitämässä lasten leiriä tuolla Hannu Krögusin kanssa joskus Kymenlaaksossa monta kymmentä vuotta sitten. Sitten oli viimeinen tilaisuus, jossa lapset saivat todistaa, mitä he ovat kokeneet leirillä. Niin sinne tulee sitten semmoinen pikkuinen poika jostakin sieltä Ruokolahdelta, Rajan pinnasta tai Joutsenosta, josta hän oli sieltä kotoisin. Hän tulee sinne puhujan pöydän taakse hyvin tomerasti ja sanoi, että minä tulin tänne kokoukseen ja tänne leirille omassa voimassa, mutta nyt minä lähden Jumalan voimassa. Mistä ne on oppinut tämmöistä vanhojen ihmisten puhetapaa, mutta hän puhui ihan niin kuin vanha saarvi. Joo, kiitos Jumalalle. Mutta se on Herran tahto. Niin. Mikä estää ihmisiä vastaanottamasta? Tietämättömyys on yksi este. Ei se tiedä, että tämmöistä on olemassa. Joskus muuta semmoistakin tapahtuu, että ihmiset saavat ikään kuin vahingossa Pyhällä Hengellä täyttymisen kieltä. Muistan, kun kerran
Niin, minun ei pitäisi kertoa tämmöisiä juttuja. Eli, mutta kerran luterilaisten nuorten kanssa pidimme Ylöjärvellä kokousta yhtenä lauantaina. Ja sitten kokous oli lopussa ja oli semmoinen rukouksen henki, vaikutti siinä. Ja minä kävelin sitä keskikäytävää myöten ja siunailin siinä niitä nuoria, joita oli siinä. Yhden tytön päälle pistin kädet ja alkoi puhumaan uusilla kielillä. Minä edes rukoillut sitä. Nämä alkoi puhumaan uusilla kielillä. Ja tyttö sanoi, hei, mitä tämä on? Hän ei koskaan kuullut tämmöistä. No, mitä tämä on? No niin. Mutta tietämättömyys saattaa estää. Tästäkin voisin kertoa toisenkin tapauksen, mutta sitten väärän pelko. Jotain väärää tapahtuu minulle. Nämä pellit. Tässä joitakin aikaa sitten tuolla Nokialla kutsuttiin yhteen perheeseen ja siellä oli semmoinen nuori pariskunta ja se tyttö sanoi sitten, että tämä vaimo, tämä ei ole pellikään, mitä hänelle tapahtuu. Mutta ei sinun tarvitse mitään pelätä, ei Herra anna mitään väärää. Sinulla, jos sinulla on puhdas sydän, niin ei sinun tarvitse pelätä, että mitään väärää saat. Oman huonouden tunne saattaa olla esteenä. Ihminen katselee sisäänpäin. Joskus sanotaan, että se on synti, joka estää pyhää henkeä tulemasta. Ei se aina ole synti. Joku, että sinä olet käynyt tekemässä pankkiryöstön takaa ja sitten tulee rukoilemaan pyhää henkeä asti, että ei. Mutta siellä voi olla semmoisia huonouden tunteen ja katselet sisäänpäin koko ajan. Ja tämä onkin semmoinen hankala asia meille, että me olemme niin kuin semmoinen astia. Ja jos astia on väärinpäin, niin siihen ei voi laittaa mitään. Panapa sinne, kun kohta alkaa kahvitarjoilu, niin käänne annapa tuon emännälle tuo muki väärinpäin, että kaada tähän. Niin se sanoo sulle, että käännä se toisinpäin sitten. Ja me emme itsekään ymmärrä sitä. Me luulemme, että meidän astia on oikeinpäin, mutta se ei ehkä olekaan oikeinpäin. Vaikka me luulemme niin. Ja se saattaa kestää sitten jonkun aikaa, että tämä astia kääntyy oikeinpäin. Ja silloin siihen vuodatetaan. Mutta älä syyttele siitä itseäsi. Ihmissielu on vaan tämmöinen konstikas. Janon puute on yksi este. Jeesus sanoi, joka janoaa, niin tulkoon. Nykyaikana voi olla niin, että ihmisillä ei ole olekaan semmoista janoa. Minä olin kerran yhdessä rukouskokouksessa, kuuntelin ihmisten rukousaiheita, niin siellä on kaikenlaisia se arkipäivän juttuja, että Herra auttaisi minua tässä ja tuossa ja siinä ja niin. Minä ajattelin, että onko nämä ihmiset ihan järjissä, kun ne tämmöisiä kysyivät. Silloin kun minä tulin uskoon 60-luvun alussa, niin meitä oli nuoria, minäkin olin 20-vuotias sillä. Minä olen ihan vanha, kun olen tullut. Monissa kokouksissa kuulee. Kysyttiin rukousaiheita, niin nuoret sanoivat, että täyttyisi pyhällä hengellä. Ja nuorten kanssa rukoiltiin iltakaudet, että saisin pyhäinen kasteen. Ja me saattaa olla tämä jano häipyä meiltä, että tämä on suuri vaara meillekin vanhoille saarnaajille. Niin. Ja vanhoille uskoville. Että minä sain silloin 50 vuotta sitten. Mitä? Se on hieno asia, mutta se ei hyödytä nyt enää. Meidän pitää olla aina janolla, että Herra ilmestyisi, eikö niin? Minä koen, että täälläkin on avoimia sydämiä, jotka on hyvä ilmapiiri täällä kokouksessa. Mutta avoimia sydämiä. Älä koskaan tule sillä tavalla itse riittoiseksi, että et mitään tarvitse. Rukoile aina Herra, että saisit enemmän ja osaisit janota Jumalan puoleen. Hän voi ilmestyä. Meillä ja kuuloista en tiedä, vaikka minullekin parhaat ajat edessäpäin. Ja puhumattakaan sinusta. Niin. Halleluja. Epäusko on yksi suuri este.
Niin minä kerron näistä parissa henkilöstä, epäusko on suuri este, että en minä saa kuitenkaan. Se on otettava uskolla vastaan. Usko on tämä avain, millä tavalla otetaan vastaan. Ja nyt ennen kuin kohta päätänkin tämän, niin muutaman neuvon. Niin kuinka vastaan ottaa tämä lahja? Ensimmäisenkin, jos sinä olet joskus puhunut kielellä, niin sinä saat puhua uudestaan. Erä-alu ei ole ottanut sitä pois. Se on sinulla tämä lahja, mutta sinä pelkäät käyttää sitä. Ja paholainen tulee melkein joka ainoan luokse, että sinä itse teit tämän. Tämä ei ole oikeaa. Sitten sinä uskot tämän ja sitten puhut kymmeniä vuosia. Mutta Jeesus sanoi, anokaa niin teille annetaan, sillä jokainen anova saa. Voitko sinä saada? Jos sä annat, voit saada. Jokainen anova saa, sanotaan. Sitten usko, tämä on semmoinen suuri asia, usko saaneensa. Nimittäin me voimme rukoilla. Uskominen ja vastaanottaminen, anominen ja vastaanottaminen on kaksi eri asiaa. Minä kerran havainnoin tuohon seikkaan, että ihminen voi rukoilla vaikka kuinka kauan. Hän ei milloinkaan saa, ellei hän ota vastaan. Se on kumma juttu. Nyt multa menee ääni tuosta. Mutta kuule, jos minä haluaisin tarjota tämän, en minä anna tätä sinulle, mutta jos minä tarjoaisin tämän kellon, saat lahjaksi kaikille, niin se ei tarvitsisi muuta kuin ottaa tämä vastaan. Ojentaa kätesi ja ottaa tämä vastaan. Mutta me ihmisinä teemme sillä tavoin, että me rukoilemme, Herra, anna. Minä pyydän oikein hartaasti. Ja minä pyydän vieläkin hartaammin. Ja minä olen pyytänyt jo 10 vuotta. Anna minulle tämän. Ja jos sinä vain näkisit uskon kautta, avaisit silmäsi ja näkisit, että tuossahan se kun ottaisin, otan vaan vastaan. Vaikka se on sinun ihan edessä vastaan otettavana, niin sinä et voi ottaa sitä vastaan, kun sinulla on silmät suljettu. Tämä on merkillinen juttu. Ja siinä hetkenä, kun sinä silmäsi avautuu tälle todellisuudelle uskon kautta, sinä otat sen uskossa vastaan. Ja sanot, että nyt se on minulla. Tällä tavoin minä tein aikana. Minä olin 9 vuotta uskossa ja minä en ollut saanut tätä lahjaa. Ja monet olivat rukoilleet minun puolestani ja minä luin opaskirjoja. Että miten pyhän hengen lahja voidaan ottaa vastaan ja saada kielillä puhuminen kanssa. Ja sitten edellä päivänä mulla oli kirja edessäni, jossa neuvottiin, ota uskossa vastaan. Ja ala toimimaan niin kuin olisit saanut. Jos sä olet ottanut vastaan, niin silloin sinulla on se. Minä olen anonut. Minä uskon saaneeni, niin kuin Jeesus sanoi, uskokaa saaneenne, niin se on teille tuleva. Ei sanota näin, että uskokaa saavanne se joskus, vaan uskokaa saaneenne se, niin se tulee. Uskokaa, että olette saaneet sen jo, vaikka sitä ei ole näkyvissä. Ja sitten, jos sinä uskot saaneesi. Ja sinä uskot, että sinulla on tämä lahja puhua kielillä. Sinä alat käyttämään sitä. Avaat suusi ja alat puhumaan uskossa kielillä. Sen mukaan kun henki puhuttavaksi antaa, sinä toimit uskon kautta. Ja minä tein näin siellä huoneessani. Ja minä sanoin Herralle, minä anon, minä otan vastaan uskolla. Minulla on nyt tämä lahja. Niin kuin sinä olet luvannut. Ja kun minä avaan suuni, niin anna minun puhua uusilla kielillä. Ja minä avasin suuni ja haluan puhua uusilla kielillä.
paholainen tuli ja sanoi, että ei tämä ollut oikea. Tämä oli se omasta päästäsi tehnyt kaikki. Mutta seuraavana päivänä, kun minä aloin rukoilemaan siellä huoneessani, niin pyhä henki tuli minun päälle ja voin puhua ihan solkenaan uusilla kielillä. Minä tiesin, että tämä on ihan oikea. Ja joskus ihmiset ajattelevat näinkin, että kyllä minä puhuisin kieltä, jos minä olisin varma, että se en ole minä, joka puhun, vaan että pyhä henki puhuisi kieltä. Tämä on aika hyvä ilmaisu siinä, että ei pidä ruveta peleilemään. Mutta tässä on se huono puoli, että pyhä henki ei puhu kielillä, jos et sinä puhu. Ei varmasti. Raamatussa sanotaan, että he alkoivat puhua. Paavali kuuli heidän puhuvan kielillä. Ja Paavali sanoo, minä puhun kielillä enemmän kuin toisin. Sinun on puhuttava. Jos sinä et puhu, niin ei kukaan toinenkaan puhu. Joo. Mutta sitten ennen vanhaan oli semmoinen Arturi, kuka teistä on kuullut Arturi Kukkulasta? Monella on. Arturi Kukkulalla oli semmoinen tapa ja Herra käytti häntä voimakkaasti. Minä en ole Arturi Kukkula, enkä minä ole, ei Arturi Kukkulakaan ole täyttänyt ketään pyhällä hengellä, se on Jeesus, joka antaa tätä vettä. Enkä minä ole koskaan yrittänytkään ketään, ei minä voi antaa kenellekään elävää vettä, Jeesus antaa. Eikö niin? Mutta Kukkula kehotti ihmisiä kiittämään. Kiitä niin kauan, kunnes kieli menee sohvoon. Ja sitten, mutta sinun ei tarvitse mitään semmoisia kommervenkkiä siihen. Ja sä otat uskossa vastaan. Ja luotat siihen, että pyhä henki antaa seuraavan kielen. Mutta suu kiinni ei voi puhua. Se on selvä. Mutta kyllä minä puhuisin, jos enkeli tulisi taivaasta ja aukaisisi minun suunia. Ja minä joutuisin johonkin semmoisen transsiin oikein, että tulisi semmoinen salaperäinen voima minun päälle sitten. Älä siis ole tarvitse tämmöisiä odottaa. Sä voit avata suusia, luottaen Jeesuksen nimeä, alat puhua. Ja ihmettä ei tapahtunut Pietarillekaan ennen kuin hän astui veneestä ulos. Jos hän olisi varvastaan kastanut vähän siihen veteen, niin ei hän olisi pystynyt kävelemään veden päälle. Ja se olisi vain toisen jalan varmuuden vuoksi laittanut ja toisen jalan jättänyt sinne veneeseen, että ei tässä voi käydä huonosti, niin ei se olisi ihmettä tapahtunut. Hänen täytyy luottaa siihen, että vesi kantaa häntä, kun Jeesus on sanonut, tule tänne. Ja hän lähti uskossa kävelemään, mutta heti kun hän rupesi järkeilemään, että ei, mitäs tämä nyt on? Minä ei ole opetettu koulussa tämmöistä veden päällä kävelyä. Ja mitä nuo kaveritkin sanovat tässä, niin heti loppui siitä. Järki on hyvä asia. Mutta jälki on paha asia väärässä paikassa. Tässä ei pidä ruveta järkeilemään. Pane järki hetkeksi syrjään. Ja ala kävelemään veden päällä vaan. Uskossa luottaen. Vastaan ota. Kiitos Jumalalle. Ja yhden asian vielä sanon tässä muistaessani. Kun olin kerran tuolla Azerbaidžanissa, sielläkin oli erikoinen tapaus. Siellä puhuin näistä asioista ja siellä oli sitten semmoinen yhdessä kotikokouksessa semmoinen nuori poika. Siellä oli muitakin tietysti läsnä, mutta oli semmoinen nuori poika, joka halusi saada pyhän hengen kasteen. Ja sitten kun olin puheeni päättänyt, niin venäläiset veljet, sitten toinen oli saarnamies ja toinen oli vanhemmistoveli, niin
Niin he alkoivat rukoilemaan tämän pojan puolesta oikein kovalla venäläisellä tavalla, kovalla äänellä. Ja melkein ei nyt karjolla, mutta kuitenkin kovalla äänellä rukoilivat ja vissiin vähän ravistivat sitä poikaa. Ja minä huomasin sitä katsellessani, että poika on pikkuisen pelokas, että se ei ajattele, että mitään kummaa hänelle tapahtuu, kun tämmöistä mitä huutaa niin kovasti korvaan. Ja minä sanoin veljille, että kukaan lopetetaan tämä keskeytetään, niin minä puhun pikkuisen tuolla pojalla. Ja minä otin poikaa kaulasta kiinni, se oli minulle parikymppinen poika. Otin kaulasta kiinni, että kuule, ei sinulla mitään pahaa tässä tapahtuu. Sä oot Jumalan lapsia, sä oot Jeesus antanut kaikki synnit anteeksi ja sinulle kuuluu tämä pyhä hengen lahja, kun otat sen vastaan vaan, että olla ihan turvallisella mielellä. Tällä tavalla puhuin. Ja sitten minä sanoin, että kuule, Herra antaa sinulle tämän lahjan, kun minä panen kädet sinun päällesi. Mutta ei mulla, tämä ei ole mikään semmoinen automaatti, että se näin, että aina tapahtuu, mutta sillä kertaa tapahtuu. Ja niin kävi. Puhuin muutaman lauseen pojalle, rukoilin, niin se alkoi täytyy ihanasti pyhällä hengellä alkaa uusilla kielillä puhua. Venäläiset veljet kotimatkalla, että mitä sille tapahtui, että kun me yritimme kaikkemme ja sinä vaan puhut pikkusen sille pojalle ja se sai pyhän hengen kastetta, että mitä sinä tapahtui. Niin minä sanoin, että kuule, se poika pelkäsi teidän huutoa. Niin. Ei siinä ole mitään kummallista tässä ole, mitään huutaa hirveästi. Mutta ei se mitään huutaminen on hyvä, kun se on oikeassa paikassa. Jeesuskin huusi viimeisenä päivänä. Niin. Huuto saattaa olla oikein hyvä asia, kun se on innostunut. Minä nyt en ole huutanut, näkin joskus olen huutanut hirveästi, mutta en enää jaksa niin paljon huutaa. Mutta halleluja! Te saatte pyhän hengen lahjan. Kuule, Jumala haluaa, että sinä olet sellainen kristitty. Niin kuin veljemme täällä jo alkupuheessaan mainitsi, että sinä olet sellainen lähdekristitty, että sinun sisimmässäsi on tämä lähde. Niin, aave. Ei vain, tämä kuuluu kaikille, kaukana oleville, kaikille, ketkä ikinä Herra meidän Jumalamme kutsuu. Tämä kuuluu sinulle. Ja rukoile Herraa, että täytä minut pyhällä hengellä. Anna minulle tämä kielillä puhumisen lahja. Ja nyt kun me nousemme ylös ja rukoilemme tässä, niin kun minä kehotan sinua sitten avaamaan suusi, niin ala puhumaan uusilla kielillä. Onko teistä joku, joka ei ole koskaan puhunut uusilla kielillä? On teillä muutamia ihmisiä. Sinä et ole yhtään huonompi kristitty kuin joku toinen, joka puhuu. Tämä ei ole semmoinen asia. Joka luokittelee ihmisiä. Ei ollenkaan. Onko niitä, jotka eivät ole pitkin aikoin puhuneet? Sä oot niin kuin tämä ylöjärveläinen veli. Niin. Kuule, me elämme armossa. Eikä tämä ole mikään saavutus ja palkinto jollekin hyvälle ihmiselle. Sinäkin oot hyvä veli oikein. Vaikka siitä on vielä. Ja sinä toisetkin. Ei tämä hyvä palkinto ole hyville ihmisille, vaan se on lahja, joka niitä saatte pyhän hengen lahja. Kiitos Jeesus.